No niin, aklimatisoitumispäivä Kajanpeella. Niin kuin näkyy, niin ollaan aika makeassa mestassa. Tuolla näkyy vesiputous ja me itse asiassa ylitettiin se ja vaellettiin tuolta välistä, tuolta laaksosta niin, tai tuolta solasta ylös. Siellä kun menee se solaa, on tuolta sitten vaikea näyttää. Mutta sieltä kun menee ylös, niin sitten sieltä tulee lumiraja ja sitten vähän sen lumirajan yläpuolella on sitten maja 4600, olikohan se 30 metriä tai jotain. Sitten, oi, tuota mun kaveri tulee. Mä oon syöttänyt tuolle koiralle tänään puolet mun eväistä, kun se seuraa meitä. Se on rassukka niin likainen ja sillä on kyllä panta, että kyllä se jossain täällä asuu, että ei se ole hädässä, mutta se tuossa lähti metsästämään yhtäkkiä peuraa, se oli tässä tiellä meidän kanssa ja sitten yhtäkkiä hyppäsi tuonne puskaan ja katsottiin, että mihin se meni, niin se, siellä oli iso peura, niin se lähti sen perään ja peura taisi voittaa sen juoksukilpailun. Joo, mutta tänään tuntui, että mä sain mun oman vauhdin kiinni. Aluksi tuntui aika raskaalta, mutta sitten mitä ylemmäs mentiin, sen paremmaksi mun olo muuttui. Eli musta tuntui, että mä löysin mun oman hengitysrytmin ja oman vauhdin sen, mikä pitää aina löytää. Nyt me lähdetään, itse asiassa hypätään tuonne autoon, joka tuli hakemaan meitä täältä vähän ylempää. Ja lähdetään tuonne toiselle majalle yöksi. Ja sitten itse asiassa huomenna me palataan, eli mä en tiedä, kiitoks me uudelleen tää sama reitti, mutta sitten nähdään. Jes, mutta kaikki hyvin ja vointi hyvä ja kaikkea semmoista. Matka jatkuu.